Kiitos. Näin, ja ministeri Sarkkinen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, todella esityksen tavoitteena on lisätä läpinäkyvyyttä, koska nämä lautakunnat tekevät hyvin merkittäviä päätöksiä kansalaisten oikeusturvan ja usein myös toimeentulon kannalta, joten se, että pystytään arvioimaan sidonnaisuuksia ja ne hyvin avoimesti kerrotaan ne mahdolliset sidonnaisuudet, niin on merkittävää kansalaisten oikeusturvan ja luottamuksen ja koko järjestelmän uskottavuuden kannalta, ja siksi tähän harjoitukseen on ryhdytty. Tietysti nämä tietoturva-asiat sitten näiden ihmisten osalta, kenen sidonnaisuuksia rekisteröidään, niin on tärkeää varmistaa, ja esityksessä, kuten totesin, on otettu huomioon myös EU:n tietosuoja-asetus, joka sitten osaltaan luo näitä reunaehtoja sitten myös niille tietojen keräämiselle ja niistä kertomiselle, ja toki tätä puolta on valmisteluaikana arvioitu, mutta kuten totesin, niin hallituksessa on nähty tarpeellisena, että erityisesti tätä näkökulmaa myös arvioidaan sitten vielä eduskunnan päässä, ja esitys käy perustuslakivaliokunnan kautta. Näin, ja edustaja Meri. Kiitos, arvoisa puhemies. Kun